nyt se pitäisi sitten vaihtaa tuo ylävesiletku, mutta pitäisikö toi konepelti ottaa pois ja toi keulapala pois? Nimittäin siinä olisi paremmin tilaa tehdä töitä sen vesiletkun vaihdon kanssa. Ja sitten kun olisi toi keulapelti pois, sitten pystyisi tätä siivopyörääkin tässä vähän touhuaan paremmin. Ja taas toisaalta sitten houkuttaisi mennä kyllä tonne Kampiakselin Stefoihinkin, koska sen periaatteessa pystyy vaihtamaan tuosta raosta, mutta kun ottaisi tämän keulapellin pois, niin tuolla syylärin allahan on tyhjää tilaa 10 sentin korkeudelta, eli sen pystyisi tuolta etukautta paremmin touhuamaan. Pelti on nimittäin niin helppo ottaa, että siinä ei tarvitse ottaa kuin pakoputken klemmari irti ja nostaa pakoputki pois, ja sittenhän tää lähtee 2 pultilla. Tää varsinainen konepelti, ja keulapalassa ei ole kuin 2 pulttia molemmin puolin, niin sekin lähtee pois. Että se on 5 minuutissa otettu siitä. No niin, nyt on vedet laskettu pois sieltä. Nyt voisi sitten katsoa, että tyhjenikö tää putki ja termostaattikotelo, koska termostaattihan on nyt kiinni, että periaatteessahan se pitää niinku ton välin täynnä nestettä, mutta onhan siellä termostaatissa se pieni ilmanpoistoreikä, että josko se olisi sen kautta sitten yläpuoli tyhjentynyt, mutta sehän nähdään paljonko sieltä lorahtaa, mutta ei sieltä ainakaan enempää lorahda kuin tää letkullinen. Nyt se on ainakin syylistä irti. No. Mutta tämähän on reilusti liian pitkä. Taidanpa laittaa kuvauksen poikki siksi aikaa, että rupean virittelemään. Vesiletku on paikallaan siellä pienen taistelun jälkeen. Tässä uudessa letkussa on loivempi tää mutka. Ja tässä termostaattikotelossa oli se natsa oli noin pitkä. Ei ihan noin pitkä ollut, mutta noin pitkä. Siitä piti ottaa sentti pois, että tää mahtui kääntyyn tästä, mutta eipä se nyt ollut kummonen homma. Rälläkällä pätkä pois. Siellä on nyt nesteet valumassa ja nyt voisi katsoa sitten tätä siivopyörähommaa tässä saman tien, että saisiko sen onnistuu. Saisiko sen tuolla pulttipyssyllä ammuttua auki? Sehän lähti helposti. Sehän lähti helposti, joten toi mutteri tuohon huulille, niin se pitää ton ulosvetäjän paikallaan. En tiedä pysyykö se tuo urassa vai täytyykö siihen keksiä jotain konstia. Ja se sieltä lähti tuolla.
Sieltähän se lähti tulee ja nyt se kiristyy tuohon mutteliin. Saisiko ne jo tonne taakse ne kyynet? Ei saa. No tosta vaan koittaa. Nythän se lähtee. Noin. Nyt haetaan se uusi vielä. Ton verran siinä nyt on halkaisia eroa. Katsotaan auttaako se siihen kierrosjuttuun mitään. Ja siinä loppuu kiilaura kesken. Joo, ei pysty pitää. Nyt se on siellä paikallaan, mutta niinhän tässä tietysti kävi, että tässä remmissä ei riitä kiristysvara. Se on liian löysällä. No, minähän olin tietysti varautunut lyhyemmällä hihnalla. Tää on 1250, toi on 1300. Tää on liian lyhyt ja toi on liian pitkä. Eli nyt täytyy hommata sitten vielä hihna, joka olisi siitä välistä. Mutta kyllä mä luulen, että se nyt löysä se on, mutta kyllä se siinä nyt varmaan mukana pyörii sen verran, että pääsee testaamaan, mutta luistaahan se ilman muuta. Mutta hommataan siihen parempi hihna. Kun tää kerran on näin hyvin purettu, niin kyllä tuota Kampiakselin Stefa-hommaa katsotaan nyt saman tien. Eli täältä sinne pääsee ihan helposti. En taas saanut laita kameran tähän mitenkään järkevästi.
Sieltä on lukkolevy auki. Mutteri lähti pois. Rikka. No niin. Sitten vaan katsotaan tuleeko se sieltä. Ainakin viimeksi oli aika löysässä. Sieltähän se tulee. Lähes käsityöllä. Noin. Ja noin. On se ottanut siihen Stefaan kiinni. Täällä on hankaumajäljet ja niin on tuolla Stefassakin. Kyllä se aiheellista on vaihtaa. Tässä saataisiko sinne reijät. Noin. Läpi on. Ei se ihan työnnä sitä. En jaksa työntää sitä. Noin. Siinä on ensimmäinen. Ensimmäinen Stefan ruuvi meni kierroon, täytyy hakea parempi ruuvi.
Noin, siinä se on. Taas nyt ei tullut naarmua tonne. Poran terä lipsahti, ei sinne tullut. Ei sinne tullut. Noin. Metallilastu pois sieltä. No niin. Mitenköhän se sinne saadaan sitten mennä? Mulla on. Nyt mulla on tämmönen putkenpätkä. Saisinko mä sillä sitä kammettua? Saan ehkä sillä kammettua. Sehän meni sille. Sehän meni sille ihan painamalla. Se on siellä nätin näköisesti. Sitten toinen. Se olisi menossa. No, tämä mun putkeni antaa vähän periksi. Se ei ole ihan pohjalla. Tää on liian hento putki. Itse asiassa se kyllä taitaa olla pohjalla. Onhan se syvennyksessä, joo. On se syvennyksessä, mutta mä haen silti vähän vielä järeemmän putken, millä varmistetaan. Ei mene syvälle. Se on aivan hyvä. Joo, nyt se on 2 milliä ton otsapinnan alapuolella. Kun se vanha oli tasalla tai vähän yläpuolella. Eli sitten vaan päinvastaisessa järjestyksessä takaisin.
Mukkalevy. Ja mutteri. Noin. Sitten vähän ammutaan vielä pyssyllä. No. Siinä on stefat vaihdettu. Nyt siivotaan työmaa ja kokeillaan käyntiä. Nyt olisi konepelti paikallaan ja kaikki muutkin osat paikallaan. Nyt tekisi mieli kokeilla, että oliko tästä hihnapyörähommasta mitään hyötyä, vaikka on kyllä niin löysä, että saa nähdä lataako se ollenkaan. Mutta katsotaan lähteekö se käymään ja syttyykö latausvalo missään kohtaa. Ilman pakkosyöttöä se tuskin lähtee, mutta kokeillaan nyt ensin. Ei lähde. Pakkosyöttö päälle ja uudestaan. Latausvalohan sammu heti. Latausvalo sammu heti, kun se tuolla pakkosyötöllä pörähtää vähän isommille kierroksille. Katsotaan uudestaan. Eli latausvalo palaa. Pikkusen täytyy vieläkin antaa, mutta paljon vähemmän kuin aikaisemmin. Joo, kyllähän se on hyvä.